No niin, me ollaan myöhässä. Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan viimeistä päivää Lappiin pyöräilyreissua, ainakin toivottavasti. Eikä mikään voi mennä pieleen enää. Ei. Ei voi, loistavaa. Me ollaan ehkä pikkasen myöhässä, koska me ei oltu nukuttu yhtään oikein, niin sitten me päätettiin nukkua vähän pitempään. Ja meidän pitäisi olla parikymmenen minuutin päästä tuolla torilla, joo, Oulun torilla, joten akut kiinni ja mennään jo! Mennään. Okei. Sehän oli akut. Matka jatkuu Helsingistä Lappiin. Mä laitoin IG-storin tossa eilen illalla, että me ollaan tulossa sinne torille, niin onkohan siellä torilla kukaan meitä ottamassa? No onhan täällä jengi. On täällä nyt jonkin verran jengi. Oliko paistaa aurinko? Jos vielä yhden päivän paistaisi, niin olisi kiva. Helsinki-Lappi, miksi? Niin, se vaan jotenkin kuulosti dramaattiselta, hyvältä videoidealta. En ole ihan varma, että onko se ollut sitä, mutta aah, tää on ollut hauskaa, mutta kyllä mä sanoisin, että tämän jälkeen jää pyöräily pitkäksi aikaa. Kunhan tulee Lapin raja vastaan, niin sit me laitetaan pyörät, heitetään ne jorpakkoon ja tilataan taksi Helsinkiin. Moi moi! Kiitos! Ai vitsi. Mä en muuten tiedä mihin suuntaan meidän pitää nyt mennä. En mäkään. Mut mennään nyt tästä torjuntaan. Aiheuttamasta hämminkin. A, B, C, D. E, F, G, H. I. I. Mikä himpotin morso tossakin on? Se on Loch Nessin monsteri. Siis oikeesti mua sattuu joka paikkaa. Takapuoleen kirvelee. No se nyt on ihan arkipäivää. Takareidet aivan jumissa, pohkeet aivan jumissa. Ainoa mikä ei oo ihan niin jumissa on pää vielä, mutta eiköhän sekin kohta oo. Eikö sua yhtään niinku tunnu missään? Jos ei oo sitä kakkahätää, niin kaikkea se on fine. Eiku niin, sun on se. Mulla on kyllä paperi, jos haluat käydä tuossa iinkylpin takana. Ei läppäin, ottakaa ihan iisisti. Ootteks te Lappiin menossa? Joo. Lappiin menossa vai? Ei vaan tänne Roni! Kaverit meni ihan sekasi. Mä vaan kysyn, että minkä ihmeen takia me ei menty tollasella laitteella Lappiin? Ois ollut ehkä pikkasen kivempi istua tommosella satulalla. Eikös tarvinnut edes polkea? Tossa 40 kilometriä ennen maalia älyttiin semmonen juttu, että hetkone. Sitten kun me tullaan Lapin puolelle, niin se raja on niinku keskellä, ei mitään. Niin miten me niinku päästään sieltä pois? Niin sä sitten soitit vähän puheluita. Jep, sinne sun tänne, mutta VR:ltä sitten me saatiin paikka junasta. Saatiin pyörät sinne ja kaikki, mutta et jes. Tuuletettiin sinne ja kunnes tuli soitto takaisin. Juu, meikän kanssa juttelit niistä lipuista, että oltais tänään päästy illalla lähteä Helsinkiin. Elikkä tosiaan tos on, mikä takia mä soittelen, tässä tapahtuu niin, mitä mä pelkäsinkin tossa. Ja elikkä samoihin aikoihin, kun me juteltiin ja lopetettiin puhelun, niin samaisesti ne viimeisetkin polkupyörät paikat meni. Joo. Onks mitään mahdollisuutta saada pyörää muuten? Muita junayhteyksiä tällä päivämäärällä, niin tämän päivämäärän osalta siellä on polkupyörien sukupaikkojen suhteen ihan täyttä. Joo. No, ei kai siinä ota sitten itku markkinoilla. Me tullaan jollain muulla sitten. Joo, kyllä. Jes. No niin. Heipä hei. Mä moi. Tää on niin surullista. Prank, ette saakaan junia pyörää. Et se oli niinku siinä. Mitä voi voiko sieltä käydä? Ja ainoa bussiyhteys, mikä menee täältä Helsinkiin tänään, niin siinäkin on pyöräpakat tänne. Niin sinnekään ei pääse. Siis voidaanko me mennä jotenkin junalla ja lähettää pyörät tulemaan jotenkin myöhemmin jossain postissa? Nyt mä enkö naha. Mitä ihmeessä? Mä jää tähän. Sä jäät siihen. Tai tulkaa joku hakemaan joskus sitten. Tää on oikeesti ihan joku läppä. Mitä meillä joka päivä tulee joku tämmönen ihan jäätävä
vastoinkäyminen. Straight in the face. Boom. Mä olin jo niin iloinen. Miksi mä olin niin iloinen? Älä Roni ole koskaan iloinen, koska se viedään sulta kuitenkin pois. Mä vasta jälkikäteen iloinen. Vaikka sulla olisi lippu, vaikka sä olisit jutellut jonkun PR-tyypin kanssa, että okei, sulla on paikka, niin ei se meinaa mitään. Se vaan niinku nostattaa sitä fiilistä ja sit pom! Sitä korkeammat vaatit. Viisi syytä, miksi mun mielestä Tinymate 2 kuulokkeet on hyvät 20 sekunnissa. NYT. Nyt. Koko. Kuulokkeet on pienet ja mattapintainen, latauskutelu mahtuu hyvin vaikka taskuun. Akun kesto. Kuulokkeiden akku kestää vaikka pyöräilisit Helsingistä Lappiin. Testattu. Pakkaus. Kuulokkeet tulee pienessä paketissa, jossa ei ole käytetty yhtään muovia. Takuu. Jos et tykkää kuulokkeesta, palata ne 30 päivän aikana ja saat rahat takaisin 100%. Hinta. Koodilla uskalla, huutomerkki, saat tuotteen hintaa 99€. Mikä laittoi viestiä, että jos tarvitte motivaatiota, niin kattokaa tää. Inspiring song. If you had one shot or one opportunity, Nyt me keksittiin, että me voitais lähettää postissa meidän pyörät ja tulla itse junalla. Learn more about our services on our website at www.matkahuolto.fi. On our website you can easily find answers to frequently asked questions. Mä alkaa nukuttaa, kun kuuntelee tollaista. Hei, semmonen kyssäri, että me ollaan Oulussa. Meidän pitäisi pyörät saada lähetetty täältä Helsinkiin. Onko se teidän kautta mahdollista? Joo, onnistuu kyllä. Joo. Teidän pitää viedä se suoraan matkahuoltoon, että tollaista pyörää ei pysty lähettämään mistään pakettipisteestä. Joo. Missä kun mahtaa olla lähin matkahuollon toimisto sitten? Matkahuolto on niin se lähin siinä. Mä olen tässä perjantaihin 8-6 auki. 6? Pilläkriitä. Ei vai kuu. Edestakaisin Lappia Ouluun, emme kerrota tänään. Sitten, kun kaikki toivo oli menetetty, niin yksi mun seuraaja laittoi viestiä, että hei, mulla löytyis auto, jossa löytyy kaksi semmoista pyöräpaikkaa, niin hän voi tulla hakemaan meidät. Ja hänen avulla me kerättäisiin sitten myös viemään ne pyörät silleen, että ne postitetaan sitten Helsinkiin. Ja mä olin vaan, mitä ihmettä? Pelastaja! Miltä toi kuulostaa? Onko siellä mahdotonta? Siis joo, ei mulla tässä niinku mitään, että niinku, kyllä se niinku onnistuu. Oi, että sä oot kyllä niin ihana. Mä en oikeesti tiedä, mitä mä vois kiittää, koska me ollaan niin loppu ja me ei jaksata enää jäädä jumiin minnekään. Niin toi auttaa ihan sikana, että sä voit tehdä tänään. Niin. Oot paras, kiitos. Yes. Mitään, moikka. Moi. Siis, mä olen melkein itkeä. Tää on niin. Me ollaan niin monta päivää täällä vedetty ja mä oon niin loppu. Mä haluan vaan kotiin. Ja juuri kun olimme lähdössä, arvatkaa mitä? No vettähän toki. Antakaa tulla vaan, ei tunnu enää missään. Kaikki on jo koettu. Sitten ei muuta kuin kolke korvaa ja cheekki soimaa ja päätyy mennään. Huh! Niin, jos ei pysähdytä ennen Lappia, okei? Okay? Jos ei kerätä, niin sitä on metsässä. Niin, semmonen pieni motivaattori boosti tähän. Jep, plus taas otettiin. Come on! Roni, mun pyörä ei taas toimi. Vitsi oli! Sit mennään. Kattokaapas, mikä kyltti tuli vastaan. Ei vielä Lappi, mutta tää antaa pikkasen osvittaa, että lähellä ollaan. Poronhoitoalue alkaa tästä. Yeah. Ei kato, tuolla näkyy yksi poro. Ei tollaista ääntä pidä. Sit poljetaan! Akku irti, pit stop! Mitä nyt? Vauti! Virta pois. Akku esiin. Akku irti. Selvä operaatio. Ja virta päällä. Mennä. Ah.
mitä? Täällä ollaan! Oi että! Joku 700! Yes. Eikä tunnu missä, eikö vähän kyllä tuntuu. Vikat 10 kilsaa, mä vaan mietin niitä kaikkia ihmisiä, jotka tän matkan varrella auttoi meitä, että ne sanoi, jatkaa vaan, kyllä te pystyt. Niin me olipa. Aivan. Ja eikö meillä olisi Lapin kylttiä täällä? Totta kai täällä pitää just silloin olla työmaa ja se kyltti on otettu pois. Juuri silloin, kun me ollaan täällä. Mut ei se mitään, täällä on meidän kyltti. Kato. Oh, welcome to Lapland, my friends. Lapland, viiva menee. Ja me ollaan just ylitte. Tuolta lähettiin, tonne tultiin. Eikä tullu ees. Hiki! No ei. No niin, päätä. Okei, koska sä pelastit meidät tuolta Lapin rajalta, niin me haluttais antaa sulle pikku yllätys palkinto. Ehkä on jo tämmöset, ei kun ei oo, koska näette on vielä myynnissä. Nää? Tiny Matein Bluetooth-kuulokkeet. Parempia ei löydy. Okei, kiitos. Mä en tiedä, mitä me tehtäisiin vaan sua. Me oltais tällä hetkellä. Mä se jonnekin, en mä tiedä, Simoa ja sieltä liftaamassa. Et, hei, mahtuisiko kaksi ihmistä ja pyörää kyytiin? Joo. Mennäänkö suikku? Suikuttelemaan. Mennäänkö erikseen vielä? No, siihen on jo totuttu. Olis kaksi pyörää lähetettävänä Helsinkiin. Sehän onnistuu kyllä. Loistavaa. Kiitos, että olette vielä auki. Mä tänään otettiin täällä. Loistavaa. Nyt on lupa nauttia. Kyllä. Pyörät on pois. Ja kato mikä tuolla. Oho, me ollaanpa lähellä. Siihen on tosiaan vielä semmonen 6-7 tuntia, että lähti junaan vai? Mitäs sä nyt kaikkea keksit? Vaikka syyä. Blums. Cheers. Pyöräilylle. Mä otan vielä säkin. Ei tää on kysymys. Mä oon mä saanutkaan sen. Tää on meidän paikka. 117. Se on oikeesti onks tää meidän? Näköjään. Tässä kivasti vessa vieressä. 117. Siis onks tää oikeesti? Ilmeisesti. Tää on vähän vessa tästä tuoksattaa, mutta... No mulla on korvatulta. Pistää mun nenäänä vai? Meni ihan läpälä, että tää varmaan meidän paikkuun. Siis mä katson toi vessa ensiks. Toivottavasti porukka ei oo sekoittanut. Saatiin paha ilmaiset vedet kuitenkin. Ilmaiset vedet. Worth it. 200 euroa hyvä. Ilmaiset vedet saatiin. Kenne tiesi, että me oltiin tämmösen reissuun. Laittaa haisevat tyypit haisevaan Ja hyvät katsojat, nyt ollaan palattu takaisin Helsinkiin ja tähän loppuun me voitais käydä yhdessä läpi teidän kysymyksiä liittyen tähän reissuun. Daniel, tervetuloa studiolle. Tästä lähdettiin, tähän tultiin. Jep. Mä siis kysyin teiltä Instagramissa, IG-storiesissa kyssäreitä ja niitähän tuli. Kiitoksia erittäin paljon. Ensimmäinen kysymys. Olitteko koko matkan varmoja, että pääsette perille? Joo. Kyllä ei. Okei. Mä en ollut yhtään varma. Mä olin vaan silleen, että lähetään ja katsotaan kuinka pitkälle mennään. Okei. Mä olin silleen koko ajan, että kyllä sinne mennään ihan sama miten mennään. No joo. No ilmankos päädyttiin sinne saakka, kun sä olit silleen, että me mennään sinne kanssa. Mikä oli rankin vaihe pyöräilyssä? Rankin vaihe. Kyllä loppuu kohden jalat jotenkin alkoi tottua siihen rääkkiin. Mm. Sulla varmaan oli se polvi. Sanotaan, että joo, kyllä se polvi oli ehdottomasti kipeä hetki. Henkisesti rankin oli kyllä, kun se meni ensimmäisen kerran rikki, se toinen akku. Mm. Siellä Kuhmoisissa. Mä olin siinä vaiheessa silleen, että sulle. Tää oli tässä. Tää oli tässä. Kuhmoinen, pääseekö tää millään? Ei varmaan. Lähtisitkö uudelleen pyöräilemään jonnekin kauemmas? Kauemmas? En mä tiedä. Ehkä. Ehkä. En mä tiedä. Sä et syttyis idealle. En välttämättä noilla panoksilla. Mitä tarvitsisi olla joku hyvä motivaatio siihen. Mut puuttuu vähän se motivaatio. Joo.
joku Venäjän läpi pyöräily. Niin. Se olisi vähän pitempi. Joku 10 000 kilometriä. Kyllä mä jotenkin tykkäsin tosta. Mm. Kuitenkin. Oli se hauskaa. Semmosta seikkailua. Niin... Sanotaan, että ihan seikkailumäärä heti, vaikka ihan minne vaan. Mutta ehkä se pyörä niin kulkuvälineenä ei välttämättä ole paras. Mm. Ehkä niin kuin sitä voisi jotenkin vaihtaa. Joo. Mutta mihin? Miksi pyöräilitte sähköllä eikä ilman sähköä? Siinä vastaa kysymys. Veikkaatko, että oltaisiin päästy perille normipyörillä? Joo. Oikeesti? Joo. Mutta riippuu totta kai millaiset on normipyörät. Niin. Aika moni siellä oli... Tässä on käynyt semmoinen pieni väärinkäsitys, että moni teistä luuli, että ne meidän pyörät oli Joy Actorin niin kuin myynnissä olevia pyöriä. Niin ei, ne ei ole myynnissä ne pyörät. Ne oli vaan prototyyppi tuotteita, mitä ei edes valmisteta enää. Ne vaan antoi meille pyörät, että me päästään niin kuin liikkeelle. Mut ehkä isoin ongelma siinä oli se, että kun se akku loppuu, niin sitten sit alkoi ongelmat. Mm. Että jos olisi ollut niinku ihan superhyvä pyörä ohuilla renkailla, painettu menemään noita motorireunoja, niin kyllä olisi päässyt aika kevyesti. Toki olisi näyttää puolet tavarasta pois. Mm. Mutta ehkä katso sillä, että mennyt kevyesti. No joo. Siinä olisi vaan ollut se, että me ei olisi pitänyt ostaa jotkut parin tonnin superpyörät, niin ei oltaisi koskaan päästy liikkeelle jo sen takia. Niin. Niin. Tuo on kyllä totta. Ei mulla oikein ollut mitään niinku tavoitetta todistaa maailmalle, että mä oon niin kova pyöräilijä. Niin. Mä oon lähinnä lähteä seikkailulle ja katsoa, että niin. Mitä tapahtuu. Kyllä se on se matka eikä se määränpäätös. No joo, todellakin. Mitä me tehtiin, kun päästiin perille? Käytiin vaan kääntymään, se lähdettiin takaisin. Niin. Näkyykö yhtään eläimiä matkan varrella, esim. Hirviä tai poroja? Ei. Yksi poro näkyy. Niin. Se oli vähän pettymys kyllä. Mä olin ihan varma, että me nähdään joskus, kun me illalla pyöräillään, niin jotain ees. Sammakko. No joo, sammakko. Päänkokoinen sammakko. Ei kun nyrkinkö se oli. Mm. Jotain siltä välillä. Että näin nyrkki. Mikä oli Airin MP, että lähditte pyöräilemään Lappiin? Ei jatkoa. Mitä sun emääntä sanoi? Hän on tottunut tämmösiin jo. Okei, okay, joo. Se oli enemmän odotettua. Mut mä sanoin vaan, että... Airi, ei hätää. Jos tulee semmonen hetki, että ei enää jaksa, niin me hypätään vaan junaa ja tullaan takas Helsinkiin. Joo. Mä ajattelin, että sanoit, että ei just hätää, niin. Dani ollut mukana. No ei, se oli just silleen, että no, vitsi, tää on varmaan Danielin idea. Ei itse asiassa, tää oli mun. Mitä piditte sähköpyöristä, plussat ja miinukset? No miinukset oli se, että ei sillä päässyt kuin joku 30-40 kilsaa ehkä yhden latauksella. Jos käytti paljon sähköä, niin loppuun kohden me vaan käytettiin vähemmän sähköä, että me päästiin pitemmälle yhdellä pyöräilyvälillä. Lihasvoimaa joutui käyttämään. Kyllä. Siis sanotaan, että jos vetää kaupungeissa tai jossain pieniä matkoja, niin sähköpyörä on varmaan aika hyvä. Oo. Mutta ei kyllä tommoseen. Niin, ei ole kyllä. Pitäisi olla niinku enemmän akkuja messissä. Mm. Ja eihän meillä sitten ollut. Paitsi Noora Lotta sitten antoi yhden matkan. Plussat nyt ehdottomasti oli ylämäet. Niin. Ylämäissä ne auttoi kyllä tosi paljon. Ja jos niinku pisti sen sähkön täysille, niin sitten se meni ihan kuin luoti se pyörä. Mutta kun ei me voitu käyttää sitä täysillä, koska sit saa pois niin nopeasti. Niin. Sitten oltaisiin meitä niinku 20 kilsaa lataus kyllä. Ja 750 kilsaa kun mennään, niin me oltaisiin ehkä jossain 2 kuukaudessa ollut perillä. Mikä motivoi teitä eniten matkan aikana? Mikä motivoi? Ihan olla se toinen kuin luottaa. Niin. Jotenkin mulla tuli semmonen niinku... joku superurheilija-fiilis. Mm. Tiedätkö, kun oli vain yksi tavoite elämässä. Yleensä normaalissa elämässä on koko ajan jotain juttuja, mitä pitää tehdä. Mutta tällä reissulla meillä oli vain yksi tehtävä, ja se oli pyörällä joka päivä pohjoiseen. Mm. Niin jotenkin se ehkä motivoi. Että elämällä oli kerrankin tarkoitus. Niin. No mut joo. Siinä oli. Siinä oli kaikki kysymykset. Ei paljon kysytty. Kiitoksia erittäin paljon kaikille, että tykkäsitte tästä sarjasta näin paljon. Jos ollaan rehellisiä, niin mulle tuli ehkä pikkasen yllätyksenä jopa, että kuinka fiiliksissä porukka oli tästä, mutta näin me haluatte lisää, niin lisää on luultavasti tulossa, kun me vaan keksitään, että mitä oikein tehdään. Vielä kerran kiitoksia Joy Actorille siitä, että mahdollisti tämän reissun. Ei me oltaisi päästy tälle seikkailulle ilman heitä. Joten jos haluatte erittäin hyvät kuulokkeet, hinta on 99€. Linkki löytyy descriptionissa. Joy käyttää niitä, mä käytän niitä, Airi käyttää niitä.
mitä sunkin tyttöystävälle antaa nyt. Jep. Noniin. Eiköhän se ollut siinä. Yes. Reissu, mutta tuli pahat tehtyä. Oi kuule. Onneksi kuvattiin tällä vasta viikko myöhemmin, ettei tullut ne aidot tunteet. Loppuun on tullut matkaajiemme taival tää. Helsingistä Lappiin vain kuutisen päivää. Kaksin lähtivät, mutta eivät kaksin olleet. Nääs lyhyen olisi jäänyt määränpää, ellei matkassa olisi ollut paria ystävää. Ja heille matkailta löytyy paikka sydämestään. Vaikka epäilytti, he sen tekivät, täytyy myöntää. Ja vaikka vain rajalla kääntyivät, niin kenties se oli se matka, ei se määränpää. Tarinalla jokaisella opetus on. Ja tämän voisi olla uskalla, niin mikään tavoite ei ole mahdoton. Nyt oli kyllä niin juustoista tekstiä tuotantoyhtiöltä, että tämä laktoosi-intolerantikko lähtee kirjoittamaan tämän sarjan arviot posliinin reunoille.